Moikka, tämä on tämmönen yleinen nettisivujen muokkausohjevideo. Katsotaan tässä videolla nyt yleisesti ottaa, että miten näitä nettisivuja kannattaa muokata, miten tehdään yleiset tekstimuutokset, kuvanmuokkaukset, miten lisätään mahdollisesti uusia välilehtiä tonne sivuille. Pitemmittä puheitta, niin jotta päästään alkuun, niin ensimmäisenä kannattaa mennä siihen nettisivuille, mitä haluaa muokata, ja kirjoittaa sinne nettiosoitteen perään kautta vp-admin, tuplaveellä vp-admin. Sillä pääsee tämmöiseen kirjautumisnäkymään, mihin pystyy sitten kirjoittamaan ne omat tunnukset, mitkä sinne nettisivulle on saanut. Ne on yleensä, mä lähetän ne asiakkaille sähköpostitse, eli todennäköisesti sähköpostista löytyy. Ja sitten klikkaa tuonne kirjaudus sisään, kun on syöttänyt salasanaa ja käyttäjätunnukseen, ja tulee tämmöiseen näkymään ensimmäisenä. Ja tällä näkymässä tuolla vasemmassa laidassa näkyy sivut, sieltä löytyy palvelut, sieltä löytyy artikkelit ja sitten sieltä löytyy myös toi alapalkki. Eli siellä on nuo kaikki sisällöt periaatteessa. Siitä löytyy kaikkea muutakin, mutta ne on ne oleellisimmat. Lähdetään tuosta sivuista liikkeelle, se on yleensä se kaikkein oleellisin. Sieltä löytyy kaikki nämä, sieltä löytyy nämä välilehdet, mitä sinne sivuille on rakennettu. Pääasiassa löytyy täältä sivut-osiosta. Sieltä löytyy yhteystietoja, palveluita, YMS. Mutta lähdetään tuosta liikkeelle tuosta, missä lukee tämä etusivu. Se on se nettisivujen etusivu siis käytännössä. Se muokkausnäkymä itsessään, tuossa voi painaa rastia, ja se muokkausnäkymä itsessään näyttää tältä, eli ensimmäisenä tähän tulee tämä sivun pääotsikko näkyviin, ja se, että sen pääotsikon alla on toi sivun pääteksti, ja tuolla oikeassa reunassa näkyy sitten vielä tämä artikkelikuva, eli tässä etusivulla tämä artikkelikuva on siinä päätekstin vieressä, muilla välilehillä se on sitten se ylimmäinen kuva siellä. Ja täältä löytyy, kun rullailee alaspäin, löytyy tätä muuta sisältöä, mitä tuossa etusivulla on. Täältä löytyy painikkeita sun muita, mitä voi klikkailla aktiiviseksi, ja linkkejä voi vaihtaa haluamallaan tavalla. Täältä löytyy näitä erilaisia sisältöjä, esimerkiksi tässä löytyy tämä kuvavieritin, eli kun mennään tuonne katsomaan live-versiosta, niin se on tämä ensimmäinen kuva, mikä tässä näkyy tässä vierittimessä, niin näkyy tossa noin. Eli vieritin kuva 1. Ja vieritin kuva 2 näkyy taas tuossa sen alapuolella, niin se on tämä näin, missä tämä nainen ilmestynyt tähän kuvaan. Ja näitä pystyy muokkaamaan, tuosta pystyy tätä otsikkoa muokkaamaan, ja kuvia pystyy vaihtamaan tuosta kuvien kohdalta näppärästi. Ja no joo, pystyy painikkeen tekstit näkyy sitten tuossa myös. Painikkeen teksti näkyy tuosta, ja siinä pystyy painikkeen linkkiä vaihtamaan sen vierittimessä myös. Sitten, no tässä on nyt esimerkiksi tämä pääkuva ja päätekstit, sun muut on tässä ensimmäisenä aina. Tässä etusivulla löytyy. Sitten siinä alapuolella näkyy nämä lisäosiot, eli mitkä tulee täällä vieritin kuvien alla. Tästä saatetekstit ja linkkaukset osiossa, niin siitä pystyy vaihtamaan otsikkoja, linkkejä samalla kuin tuolla vierittimessäkin. Ne tulee tuohon näkyviin näppärästi. Ja siellä näkyy nyt esimerkiksi tässä kakkososiossa, missä on nämä 3 ihmistä rinnakkain, niin se on tuossa heti tuon ykkösosion alla. Ja tuohon alle pystyy sitten lisäilemään, siinä on jokaisessa sivupohjassa on useampi noita tommosia tavallaan valmiiksi rakennettuja osioita, mitä pystyy sinne lisäilemään tarvittaessa. Että tässä nyt lisätään esimerkiksi tämmöinen esimerkkiteksti. Ja laitetaan ota yhteyttä vaikka tähän näin, ja linkissä laitetaan toi välilehden otsikkorakenne. Tähän pystyisi lisäämään ihan tavallisen linkinkin, mutta koska tämä ei ole varsinainen nettisivu, niin mä lisään vaan ton sivun sisäisen linkityksen tuohon noin. Tänne pystyy sitten lisäämään tekstin ja kuvan, ja laitetaan tämmöinen maisemakuva siihen nyt, ja painetaan tallenna. Niin sittenpä se tulee tonne, kun se on tallentanut, niin tällä julkisessa näkymässä laittaa, että päivitä, niin se ilmestyy tuohon suoraan automaattisesti oikealle paikalle tuohon kakkososion alapuolelle. Ja niitä pystyy tässä pohjassa esimerkiksi nyt lisäämään 2 vielä tämän jälkeen noita osioita, jolloin ne tulee tuohon gallerian yläpuolelle. Tässä on tämmöinen yleinen kuvagalleria, etusivun kuvagalleria, ja siihen pystyy tuosta lisäilemään kuvia tai vaihtelemaan tekstejä ja otsikoita näppärästi. Ja jos halutaan nyt vaihtaa esimerkiksi tämä vierittimen ensimmäinen kuva, niin
se onnistuu näin näppärästi, poistaa sen vanhan kuvan ja valitsee sieltä, otetaan tämmönen kaunis järvimaisema ja laitetaan tallenna. Niin sitten kun se on tallentanut, mennään tänne näin ja laitatte päivitä, niin nyt se ilmestyy siihen oikealle paikalle se kuva. Eli käytännössä tätä lomaketta muokkaamalla pystyy muokkailemaan periaatteessa kaikkea sisältöä, tämmöistä perussisältöä, mitä tuolla sivuilla on, tekstiä ja kuvaa. Ja itse mä tykkään tuolla oikeasta ylhäkulmassa on 3 pistettä, niin mä tykkään tuon koko ruututila laittaa pois, niin näkee tuon sivupalkkiin silloin tuolla vasemmalla. Tää nyt on tämmönen makuasia, mutta mä tykkään, niin tästä pääsee nopeammin käsiksi näihin muihin välilehtiin. Tässä esimerkiksi tämä tietoa meistä välilehtiin, niin täällä näkyy, mitä sisältöä siellä on. Se on ota yhteyttä-nappi tällä hetkellä, ja sitten täällä on tämä sivupalkki. Tämä on aika monella välilehdellä itse mahdollisuutena lisätä. Se näkyy tässä päätekstin vieressä. Tuossa oli esimerkiksi tämä haluatko kuulla lisää, niin se on se sama teksti, mikä on tuolla hallintapaneelissa. Sitten jos tänne haluaa lisätä vaikka kuvagalleriaa, niin tuossa on tuo kuvagalleria-nappi. Voi laittaa, että galleria tulee näkyviin ja sitten valita sieltä haluamansa kuvat sinne galleriaan. Sitten painaa, että tallenna. Ja nyt kun päivittää, niin ne kuvat ilmestyy sinne alapuolelle. Esimerkiksi jos jotain palveluita, mistä haluaa laittaa jotain työnäytteitä tai muuta, niin tämä toimii aika hyvin silloin ominaisuutena. Ja täältä nämä löytyy nämä kaikki muutkin sivut sitten. Jos haluaa palveluita muokata, niin täältä löytyy sitten nämä palvelut. Ne löytyy julkisessa näkymässä, näkyy täällä tälleen listattuna. Ne listautuu tähän aina 3 rinnakkain. Tässä on esimerkiksi tämä esimerkkipalvelu. Niistä pystyy muokkaamaan tuolta esimerkkipalveluosiosta. Sitten pystyy lisäämään uuden palvelun tuosta noin ja lisätään tähän nyt palveluotsikko, joka voisi olla vaikka toinen esimerkki. Lisätään siihen tämä palvelun pääkuva, joka tulee sinne otsikon taustalle. Lisätään siihen tämmöinen esimerkkiteksti nyt lennosta ja sitten voi laittaa sinne, että vaikka lisätään toinen painike tästä nyt esimerkkinä ja laitetaan linkki vaikka tuohon tietoa meistä sivulle. Ja lisätään tämä sivusisäinen linkki kautta tietoa-meistä. Tähän voi lisätä tosiaan ihan minkä tahansa linkin. Sitten laittaa, että julkaise, niin sitten se tulee käytännössä näin helposti tänne uutena välilehtenä tänne sivulle. Ja nyt kun se on julkaistu, niin se löytyy sitten myös tätä palvelut-listauksesta. Ja tämä palvelut-listaus näyttää aina automaattisesti uusimman ensimmäisenä. Eli jos nämä on semmoisessa järjestyksessä, mistä et tykkää, niin niitä pystyy uudelleen järjestämään sillä tavalla, että otetaan nyt esimerkiksi tämä esimerkkipalvelu auki, laitetaan, että muokkaa, ja sitten tässä päivämäärän perusteella, niin sitä päivämäärää voi päivittää vaan vähän lähemmäksi tätä päivällä, mä otan yleensä, että nyt, niin silloin se tulee kärkeen sieltä, painaa, että tallenna, niin nyt kun mennään seuraavaksi tuonne palvelut välilehdelle ja päivitetään, niin nyt se on siellä kärjessä. Ja sitten voitaisiin katsoa vielä noin artikkelit. Näitä nyt ei kaikilla aina ole käytössä, mutta jos sinne on jätetty tuo artikkelit ominaisuus, ajankohtaista osio blogiin, millä nimellä se onkaan, niin sitä pystyy hallinnoimaan täältä artikkelista ihan samalla kuin noita palveluitakin. Tänne voi lisätä se artikkelin nimi. Näin lisäät uuden artikkelin, voi olla esimerkiksi hyvä otsikko. Lisätään siihen joku kuva, tämmöisiä heinänkorsia siihen ja laitetaan taas tämä oletusteksti tuohon noin, minkä mä oon aikaisemmin kirjoittanut. Ja sitten voi painaa tuolta ylhäältä vaan, että julkaise. Niin nyt se tulee automaattisesti sinne oikeaan paikkaan. Sinne. Tässä nyt näkyy tämä artikkeli. Mutta ei tämä monimutkaisempaa ole tämä muokkaaminen, että jos tulee jotain kysyttävää, niin aina voi laittaa viestiä, niin koitetaan neuvoa parhaamme mukaan, mutta varsin yksinkertaista tämä on loppujen lopuksi. Muokkaile lomakkeelta tekstiä ja muokkaile lomakkeelta kuvia, niin sillä pääsee aika pitkälle.